No Jukka tässä, morjesta. Ja olen tehnyt tässä nyt semmoista sarjaa kaksoisheiluriswingin rytmistä ja rentoudesta. Ja nyt ollaan päästy jo niin pitkälle, että ollaan vähän niin kuin lisäämässä vauhtia siihen pudotukseen. Mutta että katsotaan vielä. Eli meillä oli siellä aikaisemmin tämä muurinmurtaja, mikä menee tämän ykkösheilurin läpi. Sehän putoaa niin kuin painovoimallaan molempiin suuntiin ihan luonnollisesti. Mutta sanotaanko, että jos me nyt haluttaisiin lisätä siihen vauhtia, että haluttaisiin oikein joku jykevä ovi, niin sitähän meidän pitää niin kuin viedä se pitemmälle. Eli heijataan se tuonne korkealle ja vasen kantapääkin voi nousta ilmaan. Se on yksi tapa saada lisää niin kuin vauhtia. Ja sitten se isketään siitä ovesta läpi. Niin se on se yksi tapa. Ja sitten se oli se ykkönen. Ja sitten kakkonen oli tämä hyppynaru eli ranteet. Eli otetaan tuohon toi rautaseiskan niin kuin mitta ja sitten tätä pyöritetään. Niin sitten tähänkin voi lisätä vauhtia, eli nyt se putoo lähes tulkoon niin kuin painovoimalla, mutta sitten siihen voi, mä voin rytmittää itseni niin kuin lisätä tämmöistä lisää piiskaa siihen. Niin siitä tulee sitten kans lisää vauhtia. Niin sitten jos katsotaan, mitä se mailan kanssa tarkoittaa. Pistetään pallokin siihen. Eli muurinmurtaja vielä laajana taakse. Hiiaa, heijaa. Sitten se niinku hyppynaru. Eli tässä tapauksessa mailla lataa ranteet. Sitten kantapää on noussut. Otetaan maasta tuki, paino siirtyy. Muurinmurtaja lähtee putoamaan. Nyt tullaan tähän ja kaksoisheiluriin, eli ranteet lähtee. Ja sitten siihen lisätään niinku sitä piiskaa tonne läpi. Ja sitten liikevoima vetää läpi tänne loppuun. Eli siinä tavalla niinku saadaan sitten siitä rytmiä ja vauhtia. Eli voidaan nyt ihan harjoituksenomaisesti koittaa ensin. Voi sitten harjoitella, että viedään ihan rauhassa tonne taakse se laajana, että saataisiin sitä liikelaajuutta. Munkin täytyisi tätä harjoitella. En ole niin hirveästi kerinyt harjoitella, mutta tässähän sitä samalla tulee. Eli viedään laajana taakse. Ja nyt otetaan tuki ja annetaan tällä kertaa ihan pudota vapaasti, ettei lisätä siihen mitään. Ihan hyvän tuntune oli. Kyllä mä nyt uskoisin, että tuolla suunnasta nyt vaikea sanoa, kun ei ole mitään lyöntitutkia, mutta saattaisi olla hyvinkin semmoinen 140 metrin lyönti ihan tuolla. Ja se tuntui, että siinä oli pelkästään painovoima, mikä teki sen työn mun puolesta. Eli se oli kyllä niin kuin siinä, jos sanotaan, että nopeutta olisi ollut ehkä 7 verran, ykkösestä 10, niin 7 ollut nopeutta, niin mä sanoisin, että voimaa käytin ykkösestä 10, jos pitäisi, niin ehkä semmoinen 3 verran. Eli aika rennon tuntune. No sitten, eli nyt pitäisi sit saada jo vähän pitemmälle, eli viedään taas laajana taakse. Ja nyt sitten koitetaan lisätä se liikelaajuus ja sitten se vielä se piiska tuohon loppuun, eli se hyppynaruun rytmitetään. No joo, siinä tuntui, että suhahti nyt enemmän täällä. Kokeillaan samaa sitten pallon kanssa onnistuska. No joo, se saattoi olla, että se olisi mennyt jo 150 metriä ellei ylikin. Se oli semmoinen aika hyvän tuntuinen piiska siinä. Joo, ja sitten voitaisiin ensi kerralla katsoa vielä kaikkien suurinta mailaa ja suurimmat tunteet herättävää driveria, että onnistuuko se siinä samalla lailla. Ja totta kai onhan se haasteellisempi maila, että aika paljon pitää harjoitella ensin niin kuin
näillä lyhyemmillä mailoilla, mutta siitä pikkuhiljaa aina sitten kasvattaa ja driveri on sitten tietysti se kaikkein vaikein, mutta että periaate on ihan sama. Mutta joo, palaillaan siihen ensi kerralla.